Mistä te haluat? Seemu. Ääni 3-2. Seemullista ääni 3-2. 1-2. Go, 2-2. Thank you.
Niin jatkuu. Niin. Seuraa perässä vaan. Sanota miltä tuntuu. Eikö mulla kakkosta? Viivät tatta. Ykkä ja ykkä. Thank you.
Säkkien Remolta ja kiitämme tästä illasta. Kiitoksia. Tämä on ollut oikein mielenkiintoinen ja hävettävää riittää taas koko loppuvuodeksi meille. No niin.